Oikein hyvää sunnuntaipäivää sinulle, ystäväni. Ilo nähdä sinua tässä aamuvarhaisessa hetkessä. Tänään vieraana on mies Siilijärveltä. Vähän yli 50-vuotias perheisä, jolla on 4 lasta ja joka on hyvin toimelias toimessaan. Hän on asunut useimmissa eri paikoissa ja jopa ulkomailla. Hänellä on tuottelias historia takanaan, 11 kirjaa. Ja yksi näistä kirjoista, Oikeus elää, on sen kaltainen kirja, joka heilautti kokonaista kansakuntaa. Se on isän raskauspäiväkirja. Toivotan tervetulleeksi Kari Honkanen Siilijärveltä. Kiitos. No, miten matka meni sieltä Savonmaalta tänne Etelä-Suomeen? Pakkasta oli 25 astetta, kun läksi, ja vielä ilman lisävirtaa käynnistin. Että ihan hyvin auto lähti käyntiin ja hyvin matka meni. Kuiva keli ja hyvä tie, että ihan kiva oli. Jotkut jo miettii tuolla ruutujen takana, että mistä on tuo mies tuttu, niin annetaan vähän vinkkiä, että viimeksi sinut varmasti televisiossa nähtiin, oliko se Satuhäät-ohjelma, ja Yterin hiekkarannalla siunasit poikasi Johanneksen ja hänen puolisonsa Suvi avioliittoon. Kyllä joo, mulla oli mahtava etuoikeus saada olla siunaamassa omaa poikaa ja miniää Jumalan kasvojen edessä avioliittoon, se oli mahtava kokemus. Sinulla on 4 lasta. Hanna asuu Itävallassa, kyllä. Joona Kuopiossa ja sitten Johannes siellä Porissa ja nuorin lapsista on vielä kotona. Joosua, iltatähti. Joosua. Se on hienoa, että teillä on vielä tällaista aktiviteettia, kyllä, siellä kotielämässä. Kyllä. Kari, minkälainen lapsuus ja nuoruus? Sä oot syntynyt Helsingissä, mutta sitten jotakin tapahtui siellä perhepiirissä ja muutitte tuonne Savoon päin. Kerrotko muutamalla sanalla? Eli äiti on savolaistyttö ja oli 50-luvun puolessa välissä, muutti Helsinkiin ja tapasi siellä nuoren miehen, muusikon, ja rakkaus syttyi ja he menivät naimisiin ja heillä oli paljon unelmia elämästä ja näin päin pois. Ja minä sain sitten alkuni alun siinä ja kävi sillä tavalla, että isällä oli kuitenkin alkoholiongelma ja kurkusta meni ammatti, kaikki omaisuus, tavara, ja sitten myöskin heille tuli eroja. Äitin mukana sitten mä johdatuin sinne Savoon sitten. Palataan isä vielä sen verran, että isä kumminkin myöhemmällä iällä raitistui ja oli, kyllä, perustamassa muun muassa hyvin legendaarista hoitokotia. Kyllä. Isä on Kalliolan kuntoutusklinikan perustajajäsen ja heitä oli yhteensä 5. Ja isä raitistui, tosin äiti ja isä eivät enää löytäneet toisiansa sen jälkeen, mutta mä opin sitten tuntemaan isän myöhemmin. Tosin elin isättömän lapsuuden, mutta mulla oli sitten etuoikeus isän vanhoilla päivillä olla johdattamassa häntä taivaan tielle ja uskoon ja rukoilla hänen puolestaan. Ja Urjalan kirkossa sitten sain olla siunaamassa häntä viimeiselle matkalle. Sä oot, Kari, monilahjakas kaveri. Sä et ainoastaan kirjoita kirjaa, niin kuin mainitsin, 11 kirjaa. Minkä tyyppisiä kirjaa ne muuten on? Ensimmäinen kirja oli tämmöinen uskoontulokertomus, Suvun musta lammas, ja sen jälkeen mun lapsuuteni unelmahan oli se, että mä voisin joskus kirjoittaa, mutta kävi niin, että kaikki mun lapsuuden unelmat romuttuivat jossain vaiheessa. Mutta sitten kun tulin uskoon, niin se syttyi uudelleen tämä asia, ja nuorten kirjoja kirjoitin 4 kappaletta ja sitten tuli pieni tauko ja sitten tuli nämä loput kirjat. Sun varhaislapsuus, niin lähtemättömän jäljen jätti isovanhemmat. Kyllä. Elikkä äiti toiminut Savoon sieltä Helsingistä. Ja sain sitten paikan isovanhempieni luona asua ja varttua siellä, koska äiti oli yksinhuoltaja ja kävi tehtaalla töissä Varkaudessa. Niin mun lapsuus oli hyvin siellä maalla. Tosin mun lapsuutta leimasi yksinäisyys hyvin paljon, kun lähimmät kaverit oli kilometrien päässä. Mutta mun isovanhemmat olivat uskovaisia ihmisiä, kasvattivat minua rakkaudella ja rukoilivat minun puolesta. Ja mulla oli paljon eläimiä kavereina siellä ja isot metsät. Tunsin varmaan metsät, kivet, kannonkolot paremmin kuin metsämiehet siellä. Ja lapsuus oli aika turvattua, hyvää elämää. Tosin yksinäisyydestä kärsin aika paljon. Tuo yksinäisyys on aika yleinen asia tänäkin päivänä. Ja sä löysit siihen tämä metsä ja eläimet ja kyllä, ehkä tämä isovanhempien turva. Sitten sieltä muutitko sä äitin luokse suureen, mutta
mutta vilkkaaseen varkauteen. Kyllä, se oli mulle käännekohta mun elämässä, koska mun varhaislapsuus oli hyvin onnellista aikaa. Ja mä kirjoitin siitä kirjankin, Kamu Kuokkalansalon poika. Ja kun muutin kaupunkiin äitin luoksi lähinnä koulun takia, koska maalaiskoulussa oli vain 4 luokkaa, niin sitten 10 tai 11 ikäisenä menin äidin luokse asumaan Savontielle Varkauteen tehtaan varjoon. Ja kävi niin, että sitten piti valita kavereiden välillä ja siellä, siinä paikassa, missä mä asuin, siellä oli niitä jengejä, poikaporukoita ja en halunnut jäädä yksin enää. Eli tavallaan ajauduin tämmöiseen poikajengiin mukaan. Mitä se oli parhaimmillaan, mitä pahimmillaan? No poikajengi oli ainakin sitä, että kun mä sain sieltä uusia kavereita, niin me tapeltiin toisia vastaan ja muistan hyvin ne sodat, mitä käytiin jengien välillä. Mä en itsekään oikein ymmärtänytkään, että miten mä ajauduin semmoiseen porukkaan, mutta siellä luvalliset aseet oli piksit, ilmakiväärit, kivet ja maapiksit ja niin edelleen. Ja se oli aika hurjaa touhua, mutta siellä sitten alkoi elämään hiipiä paljon semmoisia asioita, mistä mä en tiennyt mitään. Kaikille nykyaikaisille aseharrastajille niin piksit on haaraisesta kepistä kuminauhojen avulla nahkalätkällä viritetty kivi. Kiven sinkoamisase, nykyaikainen linko, eikö näin? Joo, ja maapiksillä ammuttiin puolikkaita tiiliskiviä. Joo, no niin. Mikä oli parasta kaveripiirissä? Parasta oli tietysti se, että sai kuulua johonkin joukkoon. Mutta se porukka, mihin mä sitten ajauduin, oli sellaista porukkaa, että kuvioon tuli paljon mukaan sellaisia asioita kuin tupakointi, alkoholikokeilut, väkivalta tietysti ja rikokset hyvin varhaisessa vaiheessa. Ja rikokset vei sinut myöskin sitten niihin seurauksiin, jotka sieltä joo, eli hyvin nuorena, 12-13-vuotiaana jo rikokset tuli elämään tietyllä tavalla mukaan. Piti hankkia rahaa, kun piti saada aineita ja yhä syvemmälle. Koulu tietysti kärsi ja ihan alkoholi tuli hyvin varhaisessa vaiheessa mukaan ja suuret ongelmat elämässä. Ja myöskin vankila ja vankilakuviot. Kyllä, eli jo alle 16-vuotiaana putkat oli tuttuna, kun ei tietty ikä, poliisit vei sinne ja sitten sieltä kotiin, mutta 16-vuotiaana ensimmäistä kertaa vankilaan jouduin. Montako kertaa sä olit vankilassa? Mä en edes lukumäärää tiedä, mutta vajaa 5 vuotta mä istuin yhteensä. Joo, no se on pitkä pätkä. Nuoruus meni. Mutta vankila oli myöskin kääntöpaikka sun elämässä. Kyllä, eli itse asiassa mä olin silloin parikymppisenä miehenä tullut jossain mielessä elämäni umpikujaan. Kaikki mun unelmat oli romuttunut, elämä meni ihan toisella tavalla kuin mä olin suunnitellut. Ja jotenkin mulla ei ollut mitään tarkoitusta mun elämällä. Mä koin, että mä oon tarpeeton, kuka ei mua rakasta, kuka ei tarvii mua. Mä en tiedä, missä mun paikka. Koulu meni penki alle. Ja siellä vankilassa mä tavallaan tulin umpikujaan. Mä ajattelin, että ei ole tietä mihinkään enää. Siis kaikki nämä vaakatason tieviitat oli käytetty loppuun. Ja mä ajattelin, että mun ainut mahdollisuus on oman käden kautta päättää, että mä kurja elämä, mä olin narkkari, mä olin suurissa ongelmissa, paljon tuomiota päällä, mä olin yhteensä 9 vuotta tuomiota kaiken kaikkiaan. Mä ajattelin, että mä en halua tämmöistä elämää enää jatkaa. Mä olin niin kuin nuorena miehenä tullut päätepisteeseen ja ajattelin, että mä päätän itse oman elämäni. Olin Keravalla Rundissa silloin erikoisellissä ja kuinka ollakaan, siellä oli Raamattu siellä. Kaikki mun tavarat oli viety pois. Mä aloin lukea Raamattua. Ensin mä tein sätkäpaperia sivuista, kun oli semmoisia ohkaisia. Mutta mä aloin lukea Raamattua. Ja kävi sillä tavalla, että siellä missä mun kaikki elämän tienviitat vaakatasossa loppu, niin sieltä löytyikin viitta, joka näytti ylöspäin. Ja se oli Golgatan risti. Mä en edes tiennyt, että semmoista ulottuvaisuutta olemassakaan kuin hengellinen ulottuvaisuus. Ja mä tulin uskoon, mutta mun paras kaveri naapurisellissä hirtti itsensä. Ja se oli mun elämän ehkä kovin kokemus kaveripiirissä, että mä pelastuin ja mun paras kaveri kuoli. Ja se oli hirvittävää aikaa siinä mielessä. Joo, ja määrätulainen kuva myöskin siitä elämän kuvioista, että joo, toisille syvyys, pimeys, loppu ja toisille kyllä sitten valinta. Joo. Mutta niiden tilanteiden jälkeen niin sä sitten vapauduit uutena miehenä ja yksi tärkeä tekijä oli sulle tämmöinen hengellinen isä, sä sait hengellisen isä. Kyllä, varmaan ensimmäinen hengellinen pieni isä oli kaveri, jonka kautta mä tulin uskoon siellä vankilassa. Ja se oli mulle ihan erikoista, että tämä ihminen, joka on vankilassa, voi olla onnellinen, voi olla vapaa. Ja hän kertoi mulle Jeesuksesta ja mä tartuin ikään kuin hukkuvaan oljenkorteen tähän. Mä ajattelin, että mä kokeilen ainakin. Pakko kysyä savolaisena, kuka se kaveri oli? Se oli Olavi Hartikainen. Meinasin arvata. Joo, kyllä. Tuttu nimi.
Ja Olli oli ihan erilainen, hän hymyili ja hän oli iloinen. Ja mä ajattelin, että se vetää tämän ihmeen roolia, se haluaa varmaan vankimielisairaalaan hullun paperit ja päästä helpommalla istumasta. Mutta hän sitten sanoi, että hän on löytänyt Jeesuksen, hän on saanut synnit anteeksi, hänellä on uusi elämä. Alkoi kertoa mulle tästä uudesta elämästä. Mä olin ihan niin kuin pihalla ensin. Mä en tajunnut, mitä tämä tarkoittaa. Niin se sanoi, että et sä pystykään tajumaan, ellei sä tuu sisälle. No miten se tapahtuu? No polvistutaan tohon, niin rukoillaan ja annat elämäsi, avaat sydämesi ja annat elämäsi Jeesukselle. Ja mä ajattelin, että eihän tämä voi olla mahdollista, että se niin yksinkertaista on. Mutta me polvistuttiin. Ja hän rukoili edellä ja mä perässä. Ja mä en oikein tiennyt, mitä mä olin tekemässä. Mutta jossain vaiheessa rukousta mä tajusin, että mun sydämessä alkaa tapahtua jotain. Mä olin äärettömän kova sydän, niin mä olin itkenyt vuosiin. En muista, milloin viimeksi olin itkenyt. Niin yhtäkkiä vaan mä murruin siinä ja aloin itkeä hillittömästi. Että, ja mä en tiennyt, mitä mulle on tapahtunut, mutta tajusin, että jotain uutta tuli mun sydämeen. Ja kun mä nousin tuosta sellin numero 17 punkan vierestä, 10.10.79 varttia vaille 9, mä tajusin, että mun elämä on tullut muutokseen. Ja siitä alkoi mun elämä Jeesuksen kanssa. Hypätään siitä vähän eteenpäin ja mennään sellaiseen lauseeseen kuin tuo tyttö. Joo, no mä olin tietysti, mulla oli aika heikko itsetunto siinä vaiheessa, kun elämä oli mennyt niin kuin oli mennyt. Mä olin reilu parikymppinen kaveri ja mä tähtäsin tulevaisuuteen. Mulla ei ollut koulutusta, ei mitään semmoista, mihin mä olisin oikein voinut tarttua, ainoastaan usko Jeesuksen. Ja luotin siihen, että Jumala johtaa mun elämää ja mä pääsin sieltä vankilasta pois. Tosin mulla oli 8 kuukautta hovioikeudessa, mä tiesin, että mä joudun palaamaan vankilaan, mutta mulla oli intti jäänyt pahasti kesken. Eli mä jouduin armeijaan, ja kun mä olin armeijassakaan ollut mitenkään kilttipoika, mä jouduin suoraan armeijan putkaan vankilassa. Mä ajattelin, kyllä tämä on mielenkiintoista tämä elämä, että vankilasta suoraan armeijan putkaan, mutta kun siellä ei asiat vanhene. Mutta sattui olemaan mun syntymäpäivä, 29. päivä lokakuuta, ja mä rukoilin Jumalaa, että mä en haluaisi olla täällä sellissä tätä syntymäpäivää, että lähetä joku. Ja kuinka alkaa ovi avautui, sotilaspastori Juutilainen, entinen Kolanin pappi, tuli selliin ja kysyi, että Honkanen, onko se totta, sä oot tullut uskoa. Hänen oli vaikea uskoa sitä, koska hän tiesi mun teot. Että kyllä se on totta. No tämä on mielenkiintoista, että mä oon järjestänyt sulle tänä iltana niin, matkan keskiviikkoiltaan Mikkelin Laitisen kulmalle nuorten iltaa. Että mene sinne järjestyspoliisin mukana ja todista siellä uskosta. Mutta sitähän mä just rukoilin, että mä pääsisin pois tältä syntymäpäivänä. No, mutta mä en tiennyt, minne mä olin joutunut. Mä olin suoraan vankilasta tullut siihen kuvioon. Mä en tiennyt, minkälaisia kokoukset on siellä. Ja mä yhtäkkiä seison armeijan harmaassa puvussa noin 120 nuoren edessä. Ja siellä oli kaiken näköistä nuorta. Ja mä en oikein tiennyt, että mitähän tässä nyt tapahtuu, mutta mä pyydettiin todistamaan. Yhtäkkiä kaikki sumeni mun edessä. Kaikki mun hyvät ajatukset katosi mun mielestä. Mä ajattelin, apua, mitä mä teen? Ja silloin yhtäkkiä mä näen sen joukon keskellä nuoren tytön, jolla on pyöreät lasit. Hymyilee valtavan kauniisti ja kutoo sukkaa. Mä melkein kuulin sen sukkapuikkien kilinän. Mä ajattelin, että tuo ainakin semmoinen tyttö, joka on uskossa. Ja mä katsoin koko todistuksen ajan tuota tyttöä. Se oli tavallaan mulle kuin kainalosauva. Mä selvisin sen todistuksen yli. Kun todistus loppui, mä kuulin mun oman ääni sanoen aamen, meni omaan paikkaan. Ja sitten takaisin sinne putkaan jouduin sitten illalla. Se tyttö hävisi mun elämästä. Mutta kun mä menin selliin, niin valot sammutettiin, mä menin punkkaan vilti alle, panin kädet ristiin ja rukoilin Jumalaa syntymäpäivänä näin. Rakas Jeesus, jos minulle joskus vaimon annat, anna se olla niin kuin tuo tyttö. Aamen. Ei mennyt kuin reilu 1,5 vuotta, niin Jumala kuuli tuon rukouksen lähes kirjaimellisesti. Hän otti nimittäin pois nuo sanat niin kuin ja antoi minulle tuon tytön. Joo, ja Tarja on sun puoliso ja elämä on edennyt ja siitä riittäisi tarinaa vaikka kuinka paljon. Sitten sun elämässä oli myöskin sellaisia vaiheita, että sä läksit seurakuntatyöhön. Kyllä. Sä olit 3-4 seurakunnassa Suomessa. Kyllä. Eri puolella. Oliko siinä Varkaus, Juva, Lapinlahti, jossa sä palvelit. Ja sitten läksitte perheenä lähetystyöhön Itävaltaan, jossa olit sitten 15 vuotta. Ja mennään tuolla Itävallassa, tapahtui jotain äärettömän mielenkiintoista. Teille perheeseen alettiin odottaa iltatähteä. Se oli iloinen odotus, mutta... Joo. Se oli noin vuoden 2002-2003 vaihteessa, kun mun vaimoni tuli mulle sanomaan, että hänen biologinen kello on alkanut tikittää. Meillä on 3 lasta, jotka aikuistuvat nopeaa vauhtia ja ovat pian jättämässä kodin. Ja hän kokee, että me haluttaisiin vielä, että hän haluaisi yhden lapsen vielä, että mitä ajattelet? No mä ajattelin, että no okei, että meillä on 3 lasta, koira ja meillä on onnellisia, meillä on hyvä elämä. Miksei tähän vielä yksi iltatähti mahdu? Mm. Ja
Ja niin sitten tehtiin päätös, että Jumala antaisi meille vielä yhden lapsen. Ja siinä 2003 sitten alkoi onnellinen odotus ja ensimmäinen ultraääni käytiin katsomassa ja siellähän se pieni ihmistaimi oli. Mutta kaikki nyt ei tietysti mennyt sitten ihan sillä tavalla, kun me oltiin ajateltu ja kuviteltu, kun Itävallassa kuitenkin ollaan aika tiukkoja ja vaaditaan tämä sikioseulonta. Ja Tarja ajatteli, että no okei, mennään katsomaan ultrasta meidän pientä lasta 12 raskausviikolla, koska hän kuului riskisynnyttäjiin nelikymppisenä. Ja me ajateltiin, että okei, että mennään vaan, että ei se tässä mitään haittaa, että kiva nähdä. Mutta mä en sitten sillä kertaa päässyt mukaan, mä jäin toimittamaan asioita ja Tarja meni. Ja kuinka ollakaan ultraäänikuvissa todettiin, että lapsi ei ole terve. Että lapsessa on todennäköisesti kehitysvamma. Niskapoimut oli tällä sikiöllä kohonneet silleen turvoksissa. Ja lääkäri oli sanonut Tarjalle tällä tavalla, että tämä lapsi tulee olemaan kehitysvammainen. Emme pysty tietämään tarkkaan miten pahasti, mutta kertoi pitkän listan asioita, sairauksia ja kaikkia ongelmia, mitä tulee. Että teillä on 3 tervettä lasta. Ei tämä maailma sairaita lapsia tarvitse. Että ne on kalliita tälle yhteiskunnalle. Tulkaa maanantaina, niin pistetään tämä asia kuntoon, niin kuin rutiininomainen juttu. Että vähän niin kuin, että palautetaan tämä pilaantunut tuote takaisin. Vähän tähän tyyliin. Ja Tarjahan loukkaantuu sydänverisesti ja sanoo tälle lääkärille, että me ollaan rukoiltu tämä lasta Jumalalta. Ja me ei voida kuvitellakaan, että me keskeytettäisiin tämä raskaus. Että tämä ei tule kuuloonkaan. Ja sitten tämä lääkäri oli vielä sanonut, että itse asiassa te voitte itse päättää, että ei tarvitsisi mieheltä kysyä. Niin tämähän me ollaan yhdessä kyllä päätetty tämä lapsi hankkia, että yhdessä me päätetään tämä lapsen tulevaisuus. Ja mä olin kotona silloin just tullut ja Tarja oli epätavallisen pitkä ollut matkalla ja kun hän tuli, niin mä näin Tarjan kasvoista, että kaikki ei ole kunnossa. Ja hän alkoi itkemään. Mä otin Tarjan syliin ja yritin lohduttaa ja kysyä, että mitä on tapahtunut. Ja tietysti mulla kävi, että nyt jotain kauheata tapahtunut. Niin Tarja sitten kertoi, mitä oli tapahtunut, että tämä lapsi, jota me odotetaan, ei ole terve. Tosin lääkäri oli sanonut, että 1:6 voi olla, että onkin terve. Eli 1:6. Joo. Ja sitten jossain vaiheessa 1:12. Ja kumminkin tarjottiin tällaista vaihtoehtoa, että kun raskauden keskeytys. Ihan niin kuin vietäisiin joku kaupan pilantunut tuote takaisin, että pannaan homma kuntoon rutiiniluontoisesti. Tiedätkö muuten paljon, kun Suomessa tehdään näitä keskeytyksiä vuosittain? Kyllä. Vuosittain viime vuonna 10 200, mutta 70-luvulla johonkin aikaa entisen lain aikaa yli 20 000 aborttia teetettiin. Tiedätkö paljon muuten tehdään henkirikoksia Suomessa? Nyt ei ole ihan tarkkaa tietoa. 120, että niistä ollaan tosi huolissaan, että tämä on aika iso asia. Kyllä. Näiden tilanteiden keskellä alkoi semmoinen ihmeiden ketju tapahtua ja me ei ihan kaikkea kerätä käydä läpi, mutta mitä tapahtui suhteessa lääkäriin ja suhteessa mediaan? Mä oon itselleni kirjannut oikein, että poika, joka puhutti koko maata. Kyllä, eli alkoi semmoinen ihmeellinen tapahtumien ketju. Me tietysti oltiin shokissa ensin. Me kysyttiin Jumalalta, että me ollaan kaikki annettu sulle, me ollaan lähdetty lähetystyöhön. Me halutaan palvella sinua, että miksi näin? Me ei niin kuin tiedetty, että minkä takia Jumala tämän meille salli. Ja tuntui niin kuin vaikealta ottaa vastaan tätä asiaa. Ehkä Tarjalle vielä kovempi juttu, kun hän miettii, että hänen kohdussaan kasvaa vammainen lapsi. Mutta me päästiin tämän asian yli periaatteessa siinä, että me suojellaan elämää. Me ollaan tämä Jumalalta pyydetty. Ja psalmissa 139 sanotaan, että Jumala tiesi meidät jo idussamme ennen kuin meidän päivämme oli. Eli se ei voi olla virhe, ei Jumala tee maanantai-kappaleita. Jokainen ihminen on arvokas, erilaisuus ei voi olla eriarvoisuutta. Me päätettiin, että me taistellaan. Joo. Ja sanottiin tälle lääkärille, että me ollaan ihan eri mieltä näistä asioista. Ja me vaihdettiin lääkäriä ja Jumala johdatti meidän elämäämme semmoisen perheen kuin Kellenin perheen. Janos Kellen, joka on unkarilainen lääkäri, erikoislääkäri. Naisten tautien erikoislääkäri ja ultraääneen tutkimuksen erikoistunut. Ja me opittiin tunteen tämä Janos Kellen, joka oli Filahin lääkäri silloin. Ja hänen kauttaan sitten päästiin asioissa eteenpäin. Tämä edelleen lääkäri on tullut pitkän listan vaan kielteisiä asioita. Ja en ihmettele yhtään, jos nuoret äidit panikinomaisesti päätyvät aborttiin, koska ei ole mitään valoa näköpiirissä. Kukaan ei kerro esimerkiksi Down-lapseista, miten sulosia, miten ihania he ovat, kuinka he voivat osallistua elämään, olla jopa työelämässä monessa mukana, niin kuin meidän Joosuakin on tosi ihana. Ei anneta mitään tämmöistä valosaa. Janos Kellen kertoi meille Down-lapsista, miten sulosia ne voi olla. Ja joka toinen viikko käytiin Janosin luona ja Janos alkoi sitten puhua omasta elämästään. Hän teki siihen aikaan abortteja, hän kävi sisäistä taistelua ja kamppailua siitä. Ja lopulta hän kävi niin, että Janos Kellen sanoi itsensä irti
ja perusti oman praktiikan eikä suostunut tekemään abortteja. Mutta tämän Janosin kautta niin Itävallan televisio ORF2 kiinnostui meistä. Ja Janos Kelenin kautta he kysyivät meiltä, että oltaisiko me valmiit semmoiseen dokumenttiohjelmaan, jossa me kerrotaan tämä meidän tarina. Koska Itävallassa reilusti yli 90% naisista teettää abortin myöskin, vaikka ei ole täysin varmaa. 90%. Yli 90%. Ja meistä se kuulosti aivan hurjalta, ja kun me tiettiin monia äitiä, jotka oli päätynyt aborttiin, mutta heillä ei ollut paikkaa palata, ei ollut mahdollista palata haudalle, ei sytyttää kynttilää. Se oli kuin musta aukko tämä lapsen menetys. Me ajateltiin, että me halutaan kertoa tästä koko maailmalle. Ja niin, televisioryhmä sitten seurasi meitä aina synnytykseen asti mukana. Ja oliko näin, että Saksan televisio kiinnostui myöskin ja lähetti useita kertoja? Kyllä. Eli näytettiin Itävallassa hyvän katseluaikaan uutisten jälkeen. Näytettiin 9 eri maassa. 300 on näyttänyt monia uusintoja. Sveitsissä yksi hyvä ystävä oli nähnyt hotellissa tämän ohjelman. Se herätti valtavasti keskustelua. Ja meihin tuli paljon yhteydenottoja. Jopa Graatsin tieteellinen tutkimuslaitos tilasi 14 kopiota tästä ohjelmasta. Joo, ja palataanpa vielä tähän poikaan, joka syntyi. Joo. Minkälainen mies Joosua on? Joosua on meille ollut Jumalan airut, monessakin mielessä. Me sydänpamppaille otettiin tämä lapsi vastaan. Kiitos Jumalalle, että hän on suht terve, hänellä on 2 reikää sydämessä. Ja hän joutuu sydänleikkaukseen tänä keväänä. Ja oli heikko, ja kun Joosua syntyi, niin Tarja tuli tämmöisellä hätäleikkauksella. Ja mä olin joka näin ensin tämän lapsen sillä teho-osastolla. Ja se oli kun kahvin papus oli aivan tumma, koska ei saanut happea. Me pelättiin, että se kuolee. Mutta mä vaan tajusin, että tämä on mun lapsi. Ja tätä mä rakastan. Ja sitä tuli niin, niin merkittävä meidän elämää, että kun se sitten kasvoi meidän kodissa, niin meidän tytär, joka opiskelee muuten kasvatustieteet ja valmistuu kasvatustieteiden maisteriksi, valitsi myöskin tämän alueen opiskelun. Niin, siis sanoi yksi päivä meille, kun Joosua oli semmoinen kivassa pienessä vuoteessa iässä, niin se sanoi mulle yhden kertaa, että miten me ollaan voitu tulla näin pitkään toimeen ilman Joosua? Että Joosua on valtava ihana. Joosua on tuonut meidän elämään paljon asioita, myönteisiä asioita. Hän on nyt 6-vuotias ja äärettömän vilkas ja kiinnostunut ja, mahtava kaveri. Ja rohkea mies. Sä teet työtä tänä päivänä Suomessa ja Siilijärvellä yhdessä puolisos Tarjan kanssa ja elätte elämää. Ja sä kirjoitit myöskin Joosuasta tämän kirjan, joka oli nimeltään... Oikeus elää isän raskauspäiväkirja. Joo, harvoin kuulee tämmöistä isän raskauspäiväkirjasta ja näistä puitteista. Kari, todella mahtavaa, että sä ikään kuin annoit omaa tarinaa, annoit omaa kertomusta. Ja ihan semmoinen, kun sä toimit tämmöisessä tehtävässä, tapaat ihmisiä, näet monenlaisia elämäntilanteita, niin mikä olisi sun neuvo nuorille äideille, nuorille isille, jotka kamppailee tämmöisten asioiden keskellä? Jos tämmöinen tieto tulee... tässä tutkimuksessa, että on epäily, kehitysvammaisen epäily, niin kannattaisi ensin miettiä tarkkaan, mitä on tekemässä ja että voi olla tasapainossa sen päätöksensä kanssa. Monet tekee paniikinomaisen ratkaisun, monet katuu jälkeenpäin. Me ollaan tavoittu monia äitiä, jotka on sen jälkeen miettineet jopa 6-7 vuoden jälkeen, oliko tyttö vai poika, menisikö kouluun nyt ja miettivät tämmöisiä asioita, kun ei ole tosiaan sitä hautaa, ei ole paikkaa, mihin sytyttää kynttilä, tehdä surutyötä. Kun abortoitu lapsi, se silvotaan, revitään pois äidin kohdusta, viedään roskikseen. Se on niin kova juttu, että moni äiti ei tajua sitä siinä vaiheessa. Siksi mä haluan rohkaista äitejä, varsinkin kun Down-epäily kysymyksessä, että miettisi monta kertaa. Ja minun mielestä Down-lapset ja kehitysvammaiset kuuluvat tähän elämään. Ja Jumala arvostaa heitä ihan yhtä lailla kuin meitäkin. Ja meidänkin tulisi arvostaa. Kiitos Kari tästä vierailusta. Ja pyysin ihan sinua varten tähän. Tähän loppuun Tiittasen Anssin laulamaan meille sellaisen laulu, joka on niin kuin nykyajan maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Tuo laulu on lastenhuoneen seinälle, kun katson näin siinä kuvan enkelin. Ennen kuin Anssi tulee, haluaisin sanoa sinulle, ystävä siellä kuvaruudun toisella puolella, että halusimme herätellä näkemään jokaisen ihmisen arvo, ainutlaatuisuuden. Ja haluan sanoa sinulle, että sinulla on suunnitelma ja se suunnitelma on paljon, paljon korkeammassa kädessä kuin ihmisen kädessä. Oikein hyvää päivän jatkoa ja mennään Anssin myötä ja tuon Anssin laulun myötä tähän sunnuntaipäivään lastenhuoneen seinälle, kun katson.
Lasten huoneen seinälle kun katson, näen siinä kuvan enkelin. Kulkemassa yli suuren rotkon, lapsia suojelee hän siivin valkoisin, valkoisin. Mä mietin joskus, onko jotain muuta, jotain mitä en voi käsittää. Onko jossain taivaan valtakunta, siellä minne ihmiset ei näe, ei näe. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Ei siellä kukaan kysy papereita, eikä mihin kerhoon kuulutaan. Ei siellä tarvii enää laskelmoida, mitkä ihmissuhteet kannattaa. Siellä ei ole enää kyyneleitä, siellä ei turvauduta valheisiin. Siellä on vain joukko eksyneitä, jotka takas kotiin noudettiin, noudettiin. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa.